Veikko pikkumyy ja muumipappa on. Tillin laulut kutsukoon, tuijotteluakin on. Käy Muumilaaksoon, käy Muumilaaksoon, saatana. Pääset mukaan Älä viitsi, niiskuneiti. Oletko unohtanut? Ehkä se on sittenkin iso. Parempi niin kuin liian pieni. Varmasti. Minä sovin parhaiten piparkakkutaloon. Minä olen ainoa oikea köyhä tyttö. No, olkoon menneeksi. Minä olen sitten iso. Kuka minä olen? Metsä. Metsä? Minä olen kai esit lisäys. En minä halua nähdä minulle. Urhea metsästäjä ampui pahan suden. Typerää! Ai mitä typerää? Typerää! Ai mitä typerää? Typerää! Ai mitä typerää? Ai mitä typerää? Ai mitä typerää? Ai mitä typerää? Anna olla, myy. Saatana! Saat, jos haluat. En halua pässi! Mitä tietä haisuli meni? Mihin ihmeeseen haisuli on hävinnyt? Sainpa sinut! Päästä irti! Enkä päästä! Itseäni takaa. Mahdotonta. Minähän olen muuttunut haisuliksi. Se tapahtui varmaan silloin, kun